Naurukohtaus. Ruan. Onko Ope ikinä nauranut? Hengitin äsken pienen määrän typpioksiduulia. Ei huono idea. Kemiasta kiinnostuneet tuntevat sen myös iskaasuna. Se saattaa muuntaa aisteja. Ihminen voi siis kirjaimellisesti kuolla. Vai muuntaa leikkaus neutralisoi sen. Vaikutuksesta huomaa, miksi sitä käytetään saimaassa. Hän on murtanut jo 2 päätä. Mä voin kertoa sille vitsin. Se varmasti piristää. Ei todellakaan millään pahalla od. Mutta pahalla od. Hei, anna mun olla. En halua puhua. Mutta mä haluan... En halua... Mutta en... Älä huoli, Urli. Eivät kaikki tytöt ole haisia loualaisia. Valitettavasti. Odota! Tuutko sä huomenna treeneihin? Joo, mutta vain ainoastaan Odin takia. Munan Roorn. Se varmaankin oli... Hän... Niin, täydellinen valinta vai mitä? Vain ainoastaan Odin takia. Mennään katsomaan, onko Open käyttämä ilokaasupullo vielä luokassa. Ailiita ja mä ei tapella. Onko se normaalia? Joo, tai siis mistä mä tietäisin? Tapeltaiskohan me oikeassa maailmassa enemmän? Mun mielestä me jäädään kiinni, jos et laita vauhtia. Bingo. Hangi. Se on tyhjä. Meiltä taisi nyt loppua löpö niin sanotusti. Okei, kuule. Huomenna mennään tehtaalle. Siirrän sun tornikoon. Siellä on hirviöitä. Siirrä Od. Skannaa Od. Virtualisoi. Tiedonsiirto-ongelma. Mitä siinä lukee? Mä en näe. Rakas. Mitä ihmettä? Aivan. Rakastaako Od mua? Palataan menneisyyteen. Et voi olla tosissas. En mene sen. Ulrik, anteeksi, mutta sun on uhrattava vielä kerran. Nyt me ainakin nähdään sut Roomeona. Uskokaa tai jälkää, joskus